pulloon. Otsikko vähän niinku spoilaa jo, mistä tää video kertoo. Elikkä minun suhteesta Halloweeniin. Halloween on oikeastaan kautta aikojen ollut minulle itselle se semmonen yksi juhla vuodesta, mihin minä itse satsaan 110%. Ees joulu ei ole yhtä tärkeä juhla minulle kuin Halloween. Ja Halloween on se ainut aika vuodesta, kun minä ylipäätään käyn edes shoppailemassa vaatekaupoissa. Voitteko kuvitella? Halloweenina vain ja ainoastaan. Jos joku asia ansaitsee saada minusta ihan erityismaininnan, niin se, että Halloween ei ole nykyään enää sellainen niin kuin ihan pelkään Kiinan muovikrääsän kulutusjuhla, vaan Halloweenin aikaan löytyy kaupoista jo ihan super paljon kaikkea goottityylistä tavaraa ja siis sellaista rekvisiittaa, mitä voi vaikka ihan niin kuin normaalissa tyylissäkin hyödyntää ihan aivan hyvin. Mie päätin tänä vuonna ottaa siut mukaan Halloweenin shoppailureissulle, niin käydään yhdessä kahtomassa, jotta mitä kaikkea mie löysin tällaisesta kaupungista kuin Joensuu. Tällaiset voisi olla tosi hienot oviverhot. Nää on kyllä hienoja, voi että. 10 €. Tää näyttää vähän niinku minun normivaatteelta. Jotsa. Mikä? Oksennus. Halloweenin oksennusämpäri. Tällaiset voisi olla normikäytössäkin ihan hienoja. Tällaiset olisi hienot joulukuusessa. Tällaisessa voisi olla hyvä säilyttää vaikka jotakin niinku vanutuppoja tai jotakin muuta sellaista aarretta. Oikeesti nää olis niin hienoja joulukuusessa. Ihan sikaa hienoja! Vauhti. Tää voisi olla ihan superkiva asusta ihan niinku muuten vaan, ettei välttämättä tarvitse olla edes Halloweenia, voisi käyttää tämmösti pikkuhattua. Mä jotenkin järkyttyneet, siis näitä luurankokäsiä hiuspinnejä myyä nykyään Tokmannilla, kun mä aikoinaan ostin itse näitä samoja jostain goottivaateliikkeestä jollain 10 €. Virvon varvon tuoreeks, terveeks, tulepaks, puueks. Me oikeesti kirjaimellisesti meinasin seota, kun me sain eräältä minun snapin seuraajalta sellaisen snapin, että Prismassa myydään nykyään shokki piilolinssejä. Siinä oli kuulkaa niinku nukkuminen aika vaikeeta sen tiedon jälkeen, kun mulla teki mieli lähteä shoppailemaan niinku heti ja välittömästi. Mä lisäsin tähän mun tämän päivän luukkiin pelkästään mustaa huulipunaa ja sitten nää piilolinssit. Ja tässäpä olisikin oikeastaan niinku sellainen luukki valmiina, jota mä voisin käyttää käytännössä ihan milloin vaan vuoden ajasta riippumatta. Minulle itselle nämä shokkilinssit ei todellakaan ole mikään sellainen Halloween asuste, vaan ihan ympärivuotinen asuste. Ja siitä syystä tämä oli minulle niin iso juttu, että näitä löytää ihan ruokakaupoistakin Halloweenin aikaa. Siinä piilaripaketissa lukkoo, että nämä kestäisi niin kuin viikon hyvänä, mutta yleensä minulla itsellä tällaiset viikonlinssit on säilynyt sen kuukauden verran aivan fine, kun niihin vaan muistaa vaihtaa sitä nestettä silleen säännöllisesti. Näiden överisiisteen piilareiden lisäksi minulla tarttuu totta kai muutakin myös tuolta shoppailureissulta mukaan ja minä haluan näyttää, että mitä. Ensimmäisenä minulla on tällainen Henkkamaakan PVC-hame, joka on aika paksu, hyvänlaatuisen tuntusta vinyyliä itse asiassa. Tämä ei ole mitään sellaista liruliruu, joka tuntuisi venyvän suuntaan ja toiseen, vaan tämä on aika paksua. Tämä vyö on vähän ehkä kyseenalainen jokseenkin todennäköisesti. Mie vedän tämän vyön pois ja vaihan siihen tilalle jonkun niittivyön, mutta tyyliltään tämä on kyllä aika samantyylinen kuin mitä esimerkiksi Lip Service on joskus myynyt. Ja hintalappu oli 12 €, että... Ja sitten seuraava Henkka Maukan heräteostos, nimittäin lepakohiuspanta. Se on niin syppö. Sitten me ostin Henkka Maukalta vähän sormuksia. Tosi kivan näköisen chokerin, nimittäin tällaisen hämähäkiseitti chokerin. Tähän minä ajattelin kyllä maalata nämä kultaisen väriset yksityiskohdat jollain hopealla kynsilakalla, mutta muuten tämä on kyllä mielestäni tosi kivan näköinen.
Prismasta minulle mukaan tarttu joulukuusen palloja. Pikkipokista minulle tarttu mukaan yhdet mun lempimateriaalista valmistetut housut muun muassa. Eli tällaiset samettiset pöksyt, jossa on edessä tuollainen ihana O-ringas. Näissä ei ole takana oikeastaan mitään koristeluita, ne on ihan tämmöiset plainit mustat. Ja sitten näissä on tällaiset suorat lahkeet. Näiden housujen lisäksi meillä on tarttu mukaan Pikpokista tällainen luurankokäsi kaulakoru. Tätä koruahan voi käyttää silleen NS-chokerina, eli se voi laittaa ihan kaula ympärille tai sitten se voi laittaa alemmas tähän rintamukselle niin kuin dekolteen alueelle. Eli mitä tästä opimme? Mikäli sä oot kiinnostunut tällaisesta synkemmästä koottityylistä, niin ehdottomasti kuule pash kannattaa mennä Halloweenin aikaan shoppailemaan, koska sieltä voi löytää vaikka mitä kivaa. Kumpi juhla on sulle tärkeämpi? Joulu vai Halloween? Me itse kallistun ihan ehdottomasti Halloweenin pariin, koska Halloween on best. Me todella toivon, että sä sait tästä videosta jotakin vinkkejä tai iloa vaikkapa sun päivääs. Me nähdään tuttuun tappaa seuraavalla videolla, joten se on... Hei, potin!